käytössä. Eli ei niinku mitään hätää. Paljon liikuntaa, sehän pitää lonkat. Siellä monta kertaa sehän tulee löysyä. No niin silloin lihaksistoa takapäähän, eli vetoa, valjakkojuuttua, semmoista, että tulee kunnolla tonttua sitten takapäähän, että lihakset kassaa sitä, niin se on aina sitä vähän tuo koira, niin se kyynäräkin vähän helpottaa sen takia, kun ei ole kauhean keumapainosta. Muuten meni testin hyvin lävitte. Lähtee mutta rentona ulos täältä, nyt puhun koirasta. Eli ei ole, me ei saatu sitä oikeastaan millään lailla täällä hetkautettua. Ihan kivasti suoritti koko homman. Siihen saat heti 5 lisäpistettä, virtuaalista lisäpistettä, mikä ei näy tässä kaavakkeessa tuosta ohjaamisesta, eli tuosta iloisesta ohjaamisesta ja siitä, että sä menet reippaasti, kuuntelet ohjeet, etkä jäät tuonne haakuroimaan, joka tukkee sitä koiraa. Kun sie kävelet itse reippaasti, se tulee perässä koko ajan. Eli siinä on molemmissa päissä remmiä reipätyksiä, niin sanotusti. Toimintakyky, rohkeus, sitä mittaa kelkka ja sitten tuo pimeä huone. No pimeään huoneeseen tultiin vähän vauhdilla, että tänne mennään niin peräloosterista lävitse samaa vauhtia. Ja sen takia se nyt sitten pysäytettiin, että sinua ei haeta niin sillä, että lähdetään juokseen täysillä sinne, vaan pitää vähän niin miettiä mitä tekee. Käyttää nenää sun muuta, liikkuu koko ajan siellä hyvin. Kelkan otti ihan hyvin vastaan, ei kokenut ensin sitä uhkaksi ja sitten lopussa vasta alkoi vastaamaan siihen. Palautui nopeasti siitä, eli toimintakyky on ihan hyvä +2, ei mitään probleemaa. Ja rohkeus riittää näin sanotusti. Terävyys, kuinka se suhtautuu aggressiivisesti, kun sitä uhataan. Se on kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäysolla, eli paras mahdollinen. Eli sillä on se aggressiovaihekin. Tosin se käytti sitä päällä vain vähän aikaa. Eli se heitti 5 silmään ja palautti sitten 4 takaisin. Eli me nähtiin se siellä, että semmonen on. Tuli pikkusen ärripurria siinä yhdessä vaiheessa ja sitten se palautuu tosi nopeasti siitä. Mikä kertoo samalla sitten hermoistakin. Puolustushalu, kuinka se puolustaa sinua itseä laumaansa. Kohtuullinen hillitty, paras mahdollinen. Eli otti hyvin uhkaajan vastaan, kertoo, että täällä ollaan. Vetäytyi hyvin järkevästi, eli antoi periksi järkevässä vaiheessa ja sen jälkeen palasi takaisin siihen eteen ja otti sitten ystävällisesti vastaan. Niin taas kertoo myöskin hermoista, eli kykenee palautuun, tekee töitä ja palautuu, eli kohtuullinen hillitty. Taisteluhalu, kuinka se nauttii taistelemisesta, kyllä se tykkää siitä. Se nauttii tapeilla asioita vastaan, kelkkaa vastaan, seinässä, uhkassa, pimeässä huoneessa. Kaikkialla vähän tapellaan. Se ei yllä suureen asti, sitten pitäisi olla oikein semmoista jo, että sitten nautitaan kuormituksesta tosi paljon. Ote on siinä erikoiskokkeessa, eli mikä tässä tehdään, se leikkimiskoe, niin se on vähän pehmeä. Eli semmonen, että se ei niin kuin, sen saisi kovaa kuormittamalla irti sieltä, eli se tekee sillä olla vähän opitusti sitä, mutta hyvä moottori, eli kohtuullinen +2. Hermorakenne, heikkohermosuus, vahvahermosuus, se on tasapainoinen koira, mikä tarkoittaa sitä, että se kykenee palautuun, kykenee vastaan uhkaan, kävelee testin reilusti lävitse, rentoutuu välillä, ottaa ihmisen ystävällisesti vastaan, kaikki on niin kunnossa silloin, eli tasapainoinen +2. Temperamentti, mielen vilkkaus, huomiokyvyn nopeus, sitä mittaa tuo tynnyri. Hyvin hallitusti otti sen, eli havainto, mittaaminen, tarviiko tehdä mitään ja homma oli sitä myöten selvä. Eli puhtaan vilkas koira +3. Kovuus, muisti, kuinka se muistaa asiat. Siellä on pehmeyttä ja siellä on kovuutta ja molemmat on aika hyvin balanssissa. Eli silloin siellä se on ohjattava koira, ei mene kovaan puolelle, mutta pehmeyttäkin löytyy sillä lailla, että sitä on sopiva ohjata. Eli kohtuullisen kova +3. Luoksepäästävyys, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, eli paras mahdollinen ja laukausvarma. Plussia vain 240.